Se on semmoinen oma flow-tila. Mä vaan mietin, että siis tää on paras asia, mitä mä oon tehnyt ikinä. Vapauden tunne, mitä tulee, kun on koneella ilmassa, niin ei sitä pysty sanottamaan. Kyllä tätä otettiin ja tähän satsattiin ja en ole kyllä katunut. Kiitotien päässä on taivaassa reikä, ovi miltei mahdottomaan, ja se mahdoton on siellä. Suomen ilmailuopisto on valtion pääomisteinen erityistehtäväyhtiö. Meidän tehtävänä on kouluttaa ammattilentäjiä Suomeen sekä kiinteäsiipiskalustolla myöskin helikoptereihin. Meidän koulutus vuorottelee teoriaa tietty pätkää ja sen jälkeen lennetään ja sitten palataan taas teoriaan, koko ajan syvennetään sitä osaamista, aloitetaan ihan perusteista. Siitä se polku rakentuu sitten aina sinne ammattilaisuuteen saakka. Tämä on järjettömän intensiiviset alku. Se vaatii fokusta, motivaatiota ja sitoutumista. On jäänyt kyllä mieleen, kuinka nopeasti tuolta taivaalta löytyy itsensä. Että se on about 1,5 kuukautta teoriaopintoja ja sitten ruvetaan jo lentämään. Sitten siirrytään pikkuhiljaa täältä yksimoottorisesta koneesta kaksimoottorisen koneen kautta suihkariin ja sinne Airbusin ohjaamoon. Meitä on tosi monesta eri taustasta. Suurimmalla osalla on joku toinen koulutus tai opiskelut on kesken toisella alalla. Ja suhteellisen vähän kuitenkin opiskelijoita. Täällä kun me ollaan metsän keskellä lentokentän takana keskenään, niin aika tiiviiksi se porukka muodostuu tämän parin vuoden aikana. Kaikki on kavereita keskenään. Siinä on helppoa olla sellaisessa porukassa. Kanssakäyminen on aika välitöntä, eli täällä ei isoa kynnystä käydä kenenkään kanssa juttelemassa keskustelemassa. Mä oon aina tykännyt haastaa itteeni. Tässä yhdistyy just semmonen Tarkkuutta vaativaa ja mukavaa hommaa. Täällä tähdätään huippusuoritukseen aina ja osaamistaso on sen verran korkea ja myöskin asenne kohdillaan. Suomen ilmailuopistosta saa kyllä mun mielestä ihan sairaan hyvän pohjan sit työelämään, että hyvillä opeilla kyllä sinne. Jos vähänkään kiinnostaa uraa lentäjänä niin hakemaan. Se ilo, mikä sieltä tulee, jos se on se oma laji, niin se ei semmoista ole mistään muualta. Rohkeasti vaan hakemaan ja jos ei ensimmäisellä kerralla tärppää, niin ei kannata lannistua. Mun mielestä maailman paras ammatti. Se on paras toimiston paikka, mikä voi maailmassa olla. Mä en tiedä, onko avaruussukkulas vielä parempi, mutta mä en ole päässyt koettaa sitä.